ajatuksia toinen toista synkempiä, enkä pysty oikein muuta kuva rypenis. No niin, moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jonoloks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video aina on, että mä jätin repun työpaikalle. Joo, näin on. Mä jätin repun tonne työpaikalle, koska minä ajattelin mennä suoraan huomenna töitten jälkeen kauppaan. Kuulitte oikein. Kauppaan ajattelin mennä suoraan, kun en mä pääse enää ehkä taksilla, koska taksikyyti on loppunut. Niin. Joo. Mä menen tämä ja ensi viikon torstain suoraan kauppaan. Eli kaksi kertaa, mutta en mä tiedä ensi kuusta. Mitä vielä meneks mä? No. Noin. Joo. Minä ajattelin mennä nyt kaksi kertaa torstaina suoraan töitten jälkeen kauppaan, vaikka mä kysyin aamuna paprikapannu, tai että tulisiko se mun kanssa yhden matkaan, mutta mä päätin, että minä menen yksin ja suoraan töistä kauppaan. Mä jo tänään meinasin mennä, mutta mä jätän sen huomiseksi. Näin on. Joo. Nyt on niin, että kun mä en tiedä, onko mulla enää kyytejä tuossa taksikortissa, niin sen takia minä aion mennä elokuun viimeistä torstaista niin kauppaa kävellen suoraan töistä, niin Niin. Joo. Näin on. Mut joo. Se on sitten varmaan moro. Tilaa kanavaa!